Mä tuossa eilen ja tänään sain yksityisestä numerosta puhelun. Se oli pilapuhelu, niin nyt mä näytän teille, että mitäs siellä puhutaan. Tuossa on toi ja laitaas tää käyntiin tästä. Halo. Terve. Nyt te soitte vissiin väärää numeroa. Anteeksi, mistä en oikein kuule? Että te soititte varmaan väärää numeroa. Mitä niin, et tilannut taksia? Mä soitan nyt numeroon, josta tilaus tuli. Onko se ihan varma, ettei kukaan ole tilannut taksia tästä numerosta? On, kyllä. Meidän soittohistoriasta näkyy, että tästä numerosta on soitettu ja pyydetty taksia osoitteeseen Pääkatu 124. Mikä katu? Kuule, me saadaan useita pilasoittoja jatkuvasti, mutta nyt taksikuljettajien liitto on päättänyt velottaa turhista ajoista. Seuraavan kerran, kun sua velotetaan tästä, onko selvä? Sori, mutta mä en ole tilannut taksia. Mä en tilannut taksi varmaan 4 vuoteen. Ainakaan. Sä taidat olla vähän liian vanha pelaa näitä pelejä vai mitä? Olitko sä se pilaaja? Mä oon 21. Siinä oli ensimmäinen pilapuhelu. Tosiaan mukamassa taksifirmasta. Ja tässä on sitten seuraava. Halo. Halo. Terve. Sähköyhtiöstä ne soittelen. Emme ole saaneet teidän maksua edellisestä sähkölaskusta. Voisitte odottaa pienen hetken? Te tarvitsette sama henkilö, kuka soittu. Kyllä, lasku ei ole maksamatta 2 karhulaskusta huolimatta. Teidän tapauksessanne, onko kyseessä jokin ongelma vai päätittekö vain olla maksamatta laskua? Tarvittaa sama henkilö, kuka soittaa taksifirmasta. Me haluamme vain ilmoittaa teille, että teillä on 10 päivää aikaa maksaa sähköä. Arvaa mitä? Mä oon nauhoittanut teille 2 puhelua tällä hetkellä, joten kannattaa lopettaa se pilapuheluiden soittaminen. Mutta muistakaa, mikäli haluatte asioiden toimivan, niistä pitää maksaa. Voisitteko lopettaa soittamisen? Tai mä lähetän nämä puhelut suoraan poliisille. Selkein unohdin. Lasku on osoitettu Tommi Miettiseltä. Oletteko te hän vai onko hän perheen jäsen? Ei. Siinä tapauksessa pelkäänpä, että ystävänne pilailee kustannuksella. Mitä sanot? Pidikö siitä? Kannattaa lopettaa tämä puhelujen soittaminen. Nimittäin nämä menee suoraan poliisille, nämä teidän pilapuhelut. Mä oon 2 tällä kertaa nauhoittanut jo. Että menikö pupupöksy? Siinä on tässä jo toinen nauhoitus, ja tämä henkilö ei soita noille vanhoille ikääntyville henkilöille, ettei pelästy. Mutta siis tämmöinen tällä kertaa.